Hei, mä olen Heidi Ignatius-Partanen ja tuun ProCountorin markkinoinnista. Ja me tehdään nyt haastattelu Tallinnan digitaalisesta myynnistä. Mulla on vieraana täällä Sani Leino, eli meidän digitaalisen myynnin superasiantuntija. Tervetuloa. Kiitos, mahtavaa olla jutella ja hienoa tekemistä teilläkin digitaalisessa ympäristössä. No niin, kiitos. Voidaankin varmaan aloittaa suoraan siitä, että ostokäyttäytyminen on muuttunut nyt digitalisaation myötä, niin missä ne asiakkaat nyt on ja miten heille kannattaisi digitaalisesti myydä? Helppo ja hyvä vastaus on, että mä en tiedä, etkä sä tiedä. Eli se on niinku yksi semmoinen oivallus, mitä itsellä on tullut. Eli jos ajatellaan, että kyllähän niinku ne digitaalisissa sosiaalisissa kanavissa ne liikkuu. Ja se suurin oivallus, mitä itselle tuli, oli se, että ne pitää löytää. Sä et voi itse niinku ajatella, että ne on varmaan kaikki siellä tai ne on varmaan kaikki tuolla, vaan sun pitää oikeasti olla itse siellä läsnä ja löytää niitä keskusteluita. Ja sitä kautta niinku jokainen yritys tarjoaa vähän eri lailla eri asiakaskohderyhmille, niin asiakkaat liikkuu myös eri tyylisissä. Mutta toki voi sanoa näin, että kyllähän niinku digitaaliset sosiaaliset kanavat, niin nehän on se ensimmäinen myyntimies, joka asiakas kohtaa. Niin tavallaan jokaisen organisaatio, joka haluaa olla vielä niin kuin pelissä mukana, niin tulisi tehdä digitaalisiin ympäristöihin niin kuin sisältöä olla siellä läsnä. Se, että miten se vaihtelee just sun yrityksen kohdalta, niin sehän niin kuin tulee vasta opin ja sen ymmärryksen kautta, kun tutkii, että missä ne asiakkaat siellä on. Okei. Eli ehkä ensimmäinen steppi olisi just ylipäätään tutustua erilaisiin kanaviin ja tutustua omiin asiakkaisiin, olla läsnä siellä, tehdä omia profiileja ja seurata, mitä ne asiakkaat puuhaa, jotta tietää, missä ne on. Kyllä, ja mun mielestä jos on niin onnekas tilanne, että sulla on jo asiakkaita, niin heiltä kyllä saa sitä informaatiota, että missä he liikkuu. Eli tavallaan helpoin tapa mun mielestä päästä alkuun on kuitenkin se, että kysyy asiakkaalta. Ainakin näin mä oon itse omassa organisaatiossa niin yrittänyt oppimaan, että muun muassa kysyttiin näille, kun pidettiin webinaareja, että mistä he on saanut tiedon, että mistä te liikutte ja näin edespäin. Niin sitten selvisi, että heillä on Facebook on myöskin tiedonhaun kanava ja Facebook-ryhmät, joka ei taas itselle ehkä B2B-ammattilaisen tullut ekana mieleen. Ja siitä lähtien me ruvettiin miettimään, että millä tavalla me voitaisiin olla sitten vaikka Facebook-ryhmissä tuomassa arvoa. Eli näin ne monesti löytyy. Kyllä asiakkaat kertoo, jos heiltä uskaltaa kysyä. Joo, se on totta, että usein se suorin tapa on kysyä, mikä ehkä ei tule ekana mieleen kuitenkaan. Just näin. Hyvä. Minkälaisia haasteita ja toisaalta taas sitten mahdollisuuksia digiaika tuo myyjille, jos he on tottunut toimimaan aikaisemmin hyvin perinteisellä tavalla? Joo, suuria kyllä. Siis mun mielestä ihan rehellisesti. Voisi sanoa, että mä oon sinänsä, kun mä oon itse toiminut siellä perinteisen myynnin alla ja silloin riitti kasvatusten kohtaaminen ja puhelin ja tavallaan määrään perustuva tekeminen. Ja nykyään sitten kaikki sanoo, että pitäisi vähän blogata ja pitäisi vähän olla digissä ja pitäisi vähän olla siellä sun täällä, joka muuttaa tietenkin monenlaisia asioita. Ensinnäkin se tekee vähän kompleksisempaa siitä myyjän työstä, että mikä tavallaan itse asiassa kuuluu jo myyjälle. Että siihen liittyy jo paljon sellaisia elementtejä, joita ei välttämättä ole ajateltu. Että sen kun riittää, että menee asiakkaita kohtaamaan tuolla kasvatusta, niin se riittää. Yksi juttu on kommunikaatio. Eli jos mietitään, että vaikka verkossa käydään keskusteluita, niin meillä ei ole enää samat vaikutusmahdollisuudet. Tässä me sun kanssa me nähdään reaktioita, siellä me saattaa joutua kirjoittaa pelkästään tekstin avulla. Sitten toisaalta niin uudet teknologiat, kun niitä on niin valtavasti, että miten mä löydän sitten itselle semmoisen sopivimman. Ja ehkä se suurin juttu kuitenkin liittyy tuohon pääkoppaan, eli miten sä opit pois niistä vanhoista asenteista. Eli että ei näistä nyt uudet kanavat, niitä tulee ja menee, että mennään vaan vanhalla mallilla. Että milloin sä ymmärrät sen, että nyt pitää aidosti muuttaa omaa toimintamallia. No, jos mennään posin kautta, niin tietenkin tähän on parasta aikaa myynnille, mitä koskaan ollut. Meillä ei ole koskaan ollut enempää informaatiota asiakkaasta kuin nyt. Me saadaan etukäteen tietää, että mitä se asiakas ajattelee, missä se liikkuu, millaisista asioista se tykkää. Ja sitten kun me kohdataan, niin mehän voidaan kohdata vähän niin kuin jo vanhat tuttavat, koska me hyödynnetään sitä tietoa. Tai sanotaan, että jos me hyödynnetään sitä tietoa. Silloinhan se mahdollistaa myös pienempien pelureiden mukaan tulla markkinoille ihan eri tavalla, koska tavallaan ne aikaisemmat valta-asetelmat, että aina se tunnetuin ja isoin kun soitti, niin sitten mennään, vaan sä voit tuottaa arvoa asiakkaalle aikaisemmin ja sitä kautta tullakin yhtäkkiä ihan uudella lailla shortlistalle se asiakkaan mielessä. Ja omasta roolista voin sanoa vielä sen verran, että mä teen Suomesta käsin kansainvälistä myyntiä, niin mä en olisi 5 vuotta sitten voinut tehdä tätä työtä. Eli en mä olisi voinut ilman näitä kanavia, tätä informaatiota, teknologisia välineitä, niin en mä olisi voinut lähestyä isojen firmojen päättäjiä tuolla UK:ssa tai USAssa
niin kuin, se ei olisi riittänyt tavallaan katteet, että mä lennän paikalle ja tapaan. Niin tämä on avannut ihan uudenlaisia mahdollisuuksia ja tehostanut toimintaa. Joo, sen mä huomaan itsekin, että tulee paljon enemmän niin kuin yhteydenottoja kansainvälisesti erilaisista palveluista, mitkä liittyy markkinointiin. Että Kyllä. Muutkin hyödyntää tätä. Hyvä näin. Juuri näin. No mutta mikä on aidosti digitaalinen myyntiorganisaatio verrattuna siihen perinteiseen? Mitkä siellä on ne suurimmat erot? Tuo on tosi hyvä kysymys. Ja mun mielestä, jos pitäisi niin yrittää summata, niin mä sanon, että semmoinen organisaatio, joka hyödyntää niin kuin tietoa, teknologiaa ja tunneälyä, 3T niin kuin organisaatio. Eli se tarkoittaa sitä, että ei vaan kerää tietoa, vaan hyödyntää tietoa. Mä oon tykännyt aina tämmöisen Gyllingin Jannen kaverin sanonnasta, että data on vähän kuin muumimuki, että niin kuin kaikki sitä kerää, mutta harva niitä käyttää. Että tavallaan nyt se pointti on se, että jos me ollaan kerätty vuosikaudet sitä informaatiota meidän asiakkaista, niin milloin me ruvetaan hyödyntämään sitä niille tehokkaalla tavalla. Ja sitä tietoa löytyy meidän kotisivuista, sitä tietoa löytyy meidän CRMistä, sitä tietoa löytyy verkosta, milloin me hyödynnetään sitä infoa asiakkaan eduksi. Nämä organisaatiot, jotka hyödyntää tietoa aidosti, palvelee paremmin oikea-aikaisemmin asiakkaita. Toinen juttu on tietenkin tämä teknologian hyödyntäminen. Kaikki teknologia ei ole just sulle tai sun yritykselle relevanttia, mutta onhan se fakta juttu, että vuonna 2017 siellä on aika tehokkaita tapoja tehdä. Ja niin kuin moni turha toiminne niin kuin voitaisiin välttää sillä, että vähän tutustutaan erilaiseen teknologiaan, että miten me voitaisiin oikeasti palvella paremmin. Niin kuin ihan semmoinen arjen tehostaminen, se löytyy siellä. Ja sitten tietenkin se, että kyllähän meidän pitää ymmärtää, että asiakaskohderyhmät on erilaisia. Eli aidosti digitaalinen organisaatio ei ole vain digitaalinen, vaan ymmärtää sen, että on todennäköistä, että heidän pitää olla läsnä digitaalisissa kanavissa, koska voisi sanoa, että melkein kaikki asiakasryhmät siellä on. Mutta sehän ei riitä, että sä vaan olet siellä, vaan sun pitää olla tunneälyä, ymmärtää, tunnistaa, että mikä se asiakaskohderyhmä, niin kuin, miten sä palvelet siellä. Onko sulla siellä chattisivustolla, joka palvelee fyysisesti, ohjaat sä heidät fyysiseen kohtaamiskanavaan, tai miten sä palvelet missäkin niin kuin kohtaamispisteessä, niin sehän vaatii sitä, että sä ymmärrät ja tunnet sitä asiakasta vähän, että miten mun kannattaisi palvella missäkin. Totta. Miten niin kun sitä tietoa, kuten sä itsekin sanoit, niin sitä on saatavilla todella paljon, oikeastaan rajattomasti. Kaikki softat tuottaa sitä, kaikki välineet, mitä käyttää. Niin miten sieltä löytää sen niin oikeasti relevantin tiedon, tai mistä tiedosta, tai miten myyjä voi tunnistaa sen tiedon, että mikä on relevanttia hänelle? Joo, se on tietenkin siinä tulee onneksi näitä teknologisia työkaluja, jotka yrittää sorttaa sitä niin kuin valtavasta datamassasta. Mutta mä sanoisin tietenkin sen, että ei kannata kerätä mitään tietoa, ellei ei tehdä sillä tiedolla jotakin. Eli tavallaan ensin linkittää se siihen, että mitä tietoa sä tarvitset. Eli nyt tavallaan miettiä sen, että miten sä voit kehittää sun omaa toimintaa ja sitä kautta niin miettiä, että mitä tietoa sä tarvitset. Et ensin niin miettiä ei sitä, että miten hyödynnän tietoa, vaan että mitä tietoa tarvitsen, jotta voisin toimia paremmin. Eli esimerkkinä, miten voisin tutustua sinun paremmin etukäteen, jotta sitten kun kohtaamme, niin mulla olisi jotain fiksua, jota sä oot aikaisemmin kertonut. Niin se on niin kuin yksi tapa. Hyvä tapa tietenkin on se, että ymmärtää se, että aika kaikkihan on samassa tilanteessa, sekä myyjät että asiakkaat, niin oikeasti keskustella esimerkiksi sun kaltaisessa roolissa olevien henkilöiden kanssa ja käydä läpi, että mitkä on ollut semmoisia hyviä malleja, mitä te olette oppinut. Niin tämmöiset ryhmät ja ketjut on itse asiassa lisääntynyt mun mielestä Suomessa nyt, koska kaikki ymmärtää, että tavallaan kellään ei ole sitä viisasta avaa, että näinhän se kaikilla aloilla toimii, vaan se varjoi, niin miten me voidaan löytää ne parhaat mallit. Puhuttiin siitä, että se myyjän rooli muuttuu aika merkittävästi verrattuna siihen perinteiseen malliin, jolloin riitti, että tapasi sen asiakkaan tai soitti sille niin kuin, tämän myyntiprosessin edetessä. Mutta mitä niin kuin taitoja nykyajan myyjä tarvitsee siinä digitalisaatiossa? Että hänen pitäisi olla sisällöntuottaja ja hänen pitäisi tuntea kaikki sosiaalisen median kanavat ja niin kuin, ohjelmistot, jotta hän voi toimia siellä sujuvasti ja kohdata asiakkaan eri tarpeissa, osata vielä haistella asiakkaasta, että mitkä on ne tarpeet ja kiinnostuksen kohteet luodakseen suhdetta, niin miten tämä onnistuu? Joo, se on hyvä itse asiassa. Monesti tulee just, että ne myyjät, kun sitä on aina odotettu, että se on niin superihminen. Ja nyt tuodaan vielä sillä niin nämä somet ja markkinoinnin jutut, että siitä vaan niin vielä pari hassua lisää. Myyjähän ei tarvitse tehdä tietenkään kaikkea yksin. Eli ensimmäinen juttu on, kun tämä tavallaan toivellista tai se, että mitä meidän pitää pystyä osata, niin se on organisaatioyhteispeli. Eli mitä myyjän pitää tietenkin pystyä tekemään on ymmärtää se, että kollaboraatiot ja aidot esimerkiksi muun organisaation kanssa on niin kuin entistä tärkeämpiä.
Myyjän ei tarvitse osata tuottaa sisältöä itse, se ei ole kaikille helppoa, jos mietitään nyt ihan faktisesti, että sulla on 30 vuotta alalla ollut konkarimyyjä, joka on vetänyt niin kuin rautasella asenteella siellä tapaamisessa, ja hänelle sanotaan, että nyt pitäisi mennä niin kuin Twitteriin blokkaamaan ja tekemään tämmöisiä juttuja, niin siinähän taas markkinoinnin tai viestinnän kaltaiset henkilöt pystyy auttaa. Eli taas myyjällä todennäköisesti on aika lailla kirkkain näkemys siitä asiakasrajapinnasta, mitä he puhuu, mistä keskustelee, mitä ongelmia he tuo esille. Eli hänhän voi tuoda sitten taas inpustia sieltä, jota sitten taas markkinointi pystyy esimerkiksi vastaamaan. Ja myyjän tietenkin tulisi käyttää vain sellaisia työkaluja, jotka tukee hänen omaa toimintaansa. Eli tarkoituksenahan ei ole niin kuin kerralla tehdä semmoista niin kuin robottia, joka kaikki tunnistaa, vaan omien kiinnostuksen kohteiden ja asiakkaiden kautta niin pikkuhiljaa rakentaa sitten vähän itsestään, voisi sanoa modernimpaa, jos tuntuu siltä, että nyt ihan ei ole, että joutuu menemään asiakkaalle ja tuntuu aina, että on vähän metrin perässä, niin että mitä sä voit sitten valmistautua vähän aikaisemmin. Tosi mielenkiintoista. Joo, tämä on mielenkiintoista aikaa ylipäätään, koska mä sanoin, että me ollaan vedenjakajalla. Nythän me vieläkin vähän kinastellaan sitä, että tarvitaanko myyjiä tai että kuoleeko se kylmäsoitto niin sitten vähän alkaa tulla kahta kantaa. Ja musta on niinku hauskaa, että se on tervettä keskustelua, mutta se, että mä en tiedä miksi meidän pitäisi valita joku oikea tapa tehdä. Et nyt vaan tämä digitaalinen myynnin tapa on oikea tapa tehdä. Se on niinku, hyödyt on kiistattomat, jos osaat käyttää teknologiaa, sosiaalisia työvälineitä ja digitaalisia kanavia. Se on niinku faktajuttu. Mutta ei sun pidä osata kaikkea tavallaan kerralla, vaan tietenkin pyrkii siihen, että miten mä palvelen mun asiakkaat paremmin huomenna kuin tänään, niin sillä pääsee tosi pitkälle. Ja ehkä yhdistämällä sekä sen digitaalisen tuomat hyödyt että sit sen perinteisen mallin niin kun asiakaskohtaamiset messuilla sit siihen, että voi tutkia niitä asiakkaita jo etukäteen ja sitten lähestyy heitä jälkikäteen, kiittää. Juurikin näin. No, miten löytää ne oikeat kanavat, missä niin kun olisi hyvä olla läsnä? Joo. Missä ne mun asiakkaat on? Se varioi niin paljon, että on tosi hyvä pointti, että olet esille, koska nyt olisi helppo tapa sanoa, että no sen kun menet vaan niin kuin tonne ja Facebooki päälle ja Twitteri päälle, voi olla, että sä tuhlaat aikaa turhaas, jos et halua. Mutta sanoin, että okei, sanotaan näin, että harvalle on haittaa siitä, että sä opit ja niin kuin oivallat jotain uusia asioita, mutta se riippuu, että missä ne sun asiakkaat, että jos sä myyt ydinvoimalaa Pielavedellä, niin sulla asiakkaat voi olla vähän erilaisissa ympäristöissä kuin sitten, jos sä oot helsinkiläinen mainostoimisto, joka liittyy tuolla tai ulkomaalainen toimisto. Eli mun mielestä se paras sama, että oppia ensin ostajapersoonat omassa organisaatiossa ja asiakaskohderyhmässään. Eli muodostaa sieltä, että millainen tämä meidän asiakasprofiili tavallaan on. Minkä demografia se edustaa, mistä se pitää, mikä se tavoittelee. Eli lähtee ostajapersoonista muodostaa sitä, että tämä on meidän niin kuin asiakaskandidaat numero 1, tässä on 2 ja tässä on 3, ja sitten sieltä rupeaa löytää semmoisia yhteisiä tekijöitä. Ja silloin yhtäkkiä huomataan, että voi ollakin, että messut on tietylle asiakaskohderyhmälle tosi tärkeä paikka olla. Unohdetaan nämä Twitterit, siis Snapit, ja me ollaan siellä messuilla läsnä fyysisesti, tarjoillaan kahvia ja hymyillään. Se voi toimia tietylle ryhmälle. Ja sitten tietenkin voisi sanoa isommassa mittakaavassa, jos me nyt lähdetään niin kuin B2B-puolta vaikka miettimään, niin LinkedInissä on 1 miljoona työikäistä suomalaista, niin kyllähän siellä alkaa olla jo semmoinen kanava, että jos sä haluat ammattimaista tehdä, niin siellä on aika hyvä ihmisten verkosto, jota kautta pystyy hyödyntämään. Twitter, joka taas toimii enemmän semmoisena kuin tosi reaaliaikaisena, ja sinne on mennyt mielipidevaikuttajat, toimittajat, markkinointijohto alkaa mennä yhä kiihtyvämpään tahtiin. Nämä on semmoisia hyviä, missä aloittaa. 3. ehkä voisi mainita, että semmoiset ammatilliset ryhmät Facebookissa, jos käydään koko ajan tosi kiihtyviä ja hyviä keskusteluita, niin nämä on niin 3 semmoista tavallaan universaalia, mistä voi lähteä liikkeelle. Kyllä, ja monet sosiaalisen median kanavista tarjoaa tavallaan myös sitä dataa, että sieltä näkee suoraan, että kuinka paljon sun kohderyhmän asiakkaita siellä on, ja ne pystyy aika tarkasti kohdentamaan, mikä ehkä helpottaa. No kyllä, ja sitten se oli tosiaan itselle hauskaa, että siis tämä on ihan sama, kun mä sanoin, että kun se ensimmäinen juttu, mitä oivaltaa, on se, että jos sä et tiedä, missä ne sun asiakkaat on, ja jos sä et tiedä, missä ne on, niin sä et tiedä, missä ne sun kohtaa ekan kerran. Ja me älyttiin kysyä ensimmäisessä webinaarissa, mitä me pidettiin, että mistä sä tiedon tämän webinaarin ja missä meidän kannattaisi ehkä olla, jos me oltaisiin arvokkaan. Ja sitten siellä rupesi tulemaan semmoisia ihmeellisiä Facebook-ryhmiä, joista me en ole koskaan kuullutkaan. Ja siellä oli esimerkiksi yksi ryhmä, jossa oli 17 000 asiakasta, niin kuin semmoista asiakaskohderyhmää siihen. Ja mä en ole koskaan kuullutkaan siitä ryhmästä.
Ja siitä on tullut meille ehkä merkittävin tämmöinen niin kuin sosiaalinen kanava nyt, jossa me ollaan läsnä, yritetään olla auttaa, koska siellä koko ajan keskustellaan näistä aiheista. Eli me ei olla siellä tyrkyttämässä tuotetta, vaan puhumassa siitä, että mitä he haluaa saavuttaa. Ja he keskustelevat keskenään, niin me voidaanko me olla jotenkin auttamassa siellä. Ja sieltä huomattiin just se, että okei, että sieltä alkoikin tulla meille valtavasti asiakkaita. Tuossa oli just se, että kannattaa kysyä, että tavallaan suoraan, niin sieltä saa sit sitä tietoa. Mutta miten sitten tuottaa tällaista lisäarvoa niin kun tuovaa sisältöä niille asiakkaille, että kun on tunnistettu, että ketkä on ne asiakaspersoonat ja ehkä sitten myöskin niin kun kartoitettu ne tarpeet ja kiinnostuksen kohteet ja mitä ne on tällä hetkellä hakemassa, niin millaista sisältöä, mikä on hyvä? Joo, no ensinnäkin siinäkin voisi sanoa, että toimii monesti, jos siinä voi myynnin ja markkinoinnin niin kuin tavallaan rooli, jos vielä perinteisiä osastoja näin on, niin yhdistää on se, että todennäköisesti ne kysymykset, mitä asiakasrajapinnasta tulee, niin niitä kysytään koko ajan. Että miten tämä asia teille yleisesti ollaan, tai miten tämmöiset asiat on teille ratkottu, niin sieltä saadaan hyvää informaatiota, että mitä ne asiakkaat jo nyt kysyy. Ja silloinhan me saadaan jo ensimmäinen, että mun mielestä lähtee niistä asiakkaista, jotka on jo nyt kiinnostunut tai jonka on jo nyt keskustelee, palvelee ensin sitä, voisi sanoa, lähempänä olevaa asiakasta. Ja sitten me huomataan, että okei, että miten nyt niin kuin tilitoimistopalvelut voi auttaa sua modernisoimaan sun niin kuin liiketoimintaa tai jotain muuta vastaavaa. Eli löydetty nykyasiakkaiden kysymykset ja oivallukset, mitä he kysyy jo. Vastaa niihin erilaisilla sisällöillä, tämmöisillä videoilla tai kirjoituksilla, mikä tuntuukaan sulle tai teille luontaiselta sitten yrityksenä. Ja siitä lähtee sitten laventamaan. Eli katsoa siitä sen jälkeen, että hei, että okei, voitaisiinko me tehdä tästä vähän yleisempiä, joka palvelisi muita. Et mun mielestä loistava esimerkki on tässä se, esimerkiksi teidän tekemä webinaarisarja. Niin siinähän te ette kerro webinaarissanne, että kuinka teidän tuotteillanne nyt saa niin kuin maksimaalisen hyödyn irti, vaan te olette mennyt katsoa, että miten te voitte olla osana niin kuin antamassa arvoa, jos liiketoimintaa halutaan modernisoida tai tuoda vähän niin kuin tähän päivään niin kokonaisuudessaan. Ja te sitten kaikki varmasti ymmärtää teidän roolin sit siellä niin kuin yhtenä palasena tästä isommasta ongelmasta. Eli voi vähän niin kuin puhua myös lavemmalla mittarilla siitä, mutta täytyy muistaa, että siinä pitäisi olla joku niin kuin arvo sille asiakkaalle, että se suurin haaste on se, joka mäkin ymmärrän. Että jos mennään digitaalisiin sosiaalisiin kanaviin, niin tulee sellainen halu, että mun on pakko nyt niin kuin laittaa sen digitaalinen tarjouslappu tänne näin. Ja kun pitäisi just sitä välttää. Eli pitäisi just ymmärtää sitä, että jos sä annat arvoa asiakkaalle, kun se törmää, etsii kuumeesti informaatiota, niin sä saat kyllä sen tiedon, jolla sen tarjouslapun tai niin kuin varsinaisen kaupankäyntitilanteen voit tehdä, mutta sitten tapa ei jo tulisi olla sille, että sä ekana yrität tehdä kaupan siellä, tiedät sä, niin kuin ensikohtaamisella. Kyllä. Eli tästä voidaan ainakin oppia se, että kannattaa haastatella niitä myyjiä, niin kuin, että saa sitä sisältöä siihen, ja sitten ehkä niitä asiakasrajapinnassa olevia asiakaspalvelijoita tukee, että sieltä nousee hyviä teemoja, joiden ympärille sit sisältöä voi tehdä. Kyllä, ja totta kai katsoa esimerkiksi kenttää, mitä sitten tällä hetkellä on. Hyvä sääntö on myöskin se, että minkälaisen sisältö itse sulle olisi esimerkiksi ollut arvokasta, jos sä olisit ollut aikaisemmin tässä. Että jos sä oot etsinyt, niin ootko sä huomannut jotain sisältöä, mikä auttoi sua ja lähtee sitä kautta. Ja kyllähän markkinoinnin tekijät on valtavan valveutuneita jo. Heillä on varmaan semmoinen aika sivistynyt, koska eihän monesti sanotaan, että niinku ikään kuin he olisivat jotenkin tehnyt jotain ikiäitä tai vaan typeriä juttuja, he on fiksuja ihmisiä, jotka on tutkinut jo, että mitä sisältö toimii, he on mitannut sitä, niin tavallaan just se yhteispeli vielä tuo ehkä vielä sitä, että mikä voisi olla asiakasrajapintaa just sitä kiinnostavinta, ja sitten huomata esimerkiksi yhteisessä markkinoinnin kanssa, että miten nämä on toiminut aikaisemmin meillä, voisiko tämä olla toimintaa, jos siis osastoja vielä on, osalla on tämmöisiä jo isoja yhteisryppäitä. Hyvä. Eli yhteistyön lisääminen niin kuin sekä markkinoinnin että muiden ja myös SLA. Myös SLA lisääminen, eli se, että niin kuin sulla on tietynlainen, niin kuin, että mitä me odotetaan toisiltamme. Eli just semmoinen, että vähän niin kuin tuo niitä lähelle, koska siis se asiakas on kaikille yhteinen, että on se sama mistä osastolta se on, niin se aina valuu sinne asiakkaalle sitten se yhteistyön tavallaan hedelmä. Kuulostaa järkevältä ja toi on varmaan haasteena todella monessa organisaatiossa vielä. Mutta miten sitten mä pääsen alkuun, jos mä oon nyt miettimässä, että mä lähden tekemään sosiaalista myyntiä, niin mitkä olisi ne ekat stepit, mitä mun kannattaisi tehdä? Päätös on ihan eka. Päätös on ihan eka. Eli se, että sä ymmärrät, että hei, nyt mä haluan esimerkiksi, mä huomaan, että mun liikevaihto ei kehity kovaa ylöspäin, ja mun pitäisi ehkä miettiä, että miten mä pärjään tulevaisuudessa. Sitten sä teet päätöksen, että nyt mä lähden ja oppimaan. Ja monesti päätös syntyy oivalluksen kautta. Jos mietitään hyvin lyhyesti, miten se itselle syntyi, niin se syntyi siitä, että vahingon kautta mä huomasin, että 300 000 € tuli sosiaalisten kanavien kautta vuonna 2010.
eihän mä nyt herranjestas tajunnut, että siellä voisi olla niin kuin B2B-myynnissä merkitystä näin valtavasti. Mutta silloin mun syntyi lampu tietenkin, mä oon silleen, että okei, että mä en taju tästä mitään, niin kuin, että miten tätä voisi hyödyntää. Mutta silloin syntyi päätös, että hei, mä haluan ottaa tästä selvää, että miten mä lähden. Ja sen jälkeen mä kahlasin nyt 7 vuotta verkossa ja tietenkin nyt yritän auttaa ihmisiä, että ei tarvitsisi ihan niin pitkään sitä tehdä. Mutta että päätös, että sä lähdet tekemään ja sen jälkeen seuraa alan jo semmoisia toimijoita, jotka on onnistunut siinä jutussa. Siellä on organisaatio, jotka on lähtenyt tätä tekemään, kysyy heiltä esimerkiksi oivalluksia, oppeja ja tietenkin sitten miettii, että miten sä saat mitattua näitä sun tekemisiä. Eli ihan niin kuin missä tahansa myynnissä, niin älä tee mitään, jos et tiedä, mitä se tuottaa. Eli pitäisi pystyä niin kuin todistaa sen investoinnin arvoa. Että sä mietit, että hei, mä teen näitä asioita, niin mitäs mä siitä sitten saan. Mitkä siellä olisi niitä helppoja tapoja sit mitata, koska siis eri organisaatiot mittaa hyvin eri asioita erilaisilla välineillä, niin onko jotain sellaisia, että voisi sanoa, että nämä 3 asiaa, tai voi lähteä liikkeelle tällä järjestelmällä esimerkiksi? Joo, voisi sanoa, että se liittyy, se on tosiaan se, kun mittarit on niitä kovia mittareita, jotka on liiketoiminnallisia, myynnillisiä mittareita tosi paljon, ja sitten vähän pehmeämpiä, jotka liittyy myös keskustelujen tasoihin. Mikä oli mun eka mittari, oli, että liidin lähde, eli mistä keskustelu lähti. Se oli aika helppo semmoinen niin kuin luontainen, joka voi olla niin kuin vaikka hyvä alku, että hei, että mistä tämä liite tuli, että nyt todennäköisesti niitä mitataan jo nyt, että tuliko se messulta, tuliko se puhelimesta, tuliko se sosiaalisesta mediasta, se voi olla se yksi tapa. Mutta jos miettii ne 3 pointtia, niin ensin voi olla mittaa henkilökohtaisesti. Oman verkoston tai vaikuttavuuden kasvua. Ja siinähän nämä LinkedIn ja Twitter ja muut on varsin vakuuttavia. Eli ne kertoo meille, että hei, että sun viestis tällä hetkellä tavoittaa 10 000 tai 100 000 kuukaudessa. Sun verkoston koko on 500 tai 5000. Niin me saadaan sitä kautta, että missä me mennään nyt. Ja sitä kautta, sit kun mennään eteenpäin, niin voidaan katsoa, että okei, että no mitäs niitä niin kuin myynnillisiä mahdollisuuksia vaikka keskustelusta syntyi. Eli että me keskusteltiin nyt vaikka tuolta ja huomattiin, että näistä kanavista tuli tän ja tämän verran liidejä ja mahdollisuuksia, eli se liidin lähde sitten. Ja sitten mennä koko ajan myynnillisempään, että okei, että nämä keskustelut, mitkä lähti liikkeelle vaikka tällaisista kanavista tai tämmöisistä jutuista, niin mikä niiden euromääräinen vaikutus on. Mutta tässäkin niin kuin oikeasti monessa niin lähtisi hotkimaan. Että se innostus tavallaan siitä tutkimista kohtaan, että ottaisin jonkun selkeän mittarin, katsoin mikä se tulos on, ja sitten se kehittymisen perusteella linkittäisin se yhä vahvemmin niin kuin myyntiin. Ja tämä on rehellisesti semmoinen, jossa ihan maailmantasolla ollaan tosi alussa. Tehtiin sosiaalisen myynnin tai social selling, State of Social Selling -tutkimus viime vuonna, niin 8% yrityksistä, jotka tekee systemaattista sosiaalista myyntiä, niin niistä 8% mittaa vaikutuksia suoraan myyntiin. Eli kyllä on niin kuin alussa, että jos mä sanon näin, että jos mittaat edes jotakin, niin olet jo aika vahvoilla. Tosi mielenkiintoinen tulos, koska niin kuin kuvittelisin, että se olisi paljon suurempi, että ihmisiä oikeasti kiinnostaisi ja organisaatioita kiinnostaisi se, että mihin käytetään aikaa ja mitkä sitten sieltä on niin kuin tuottokanavittain. Kyllä, mutta musta tuntuu myöskin, että se johtuu siitä, että tämä termi social selling niin kuin tavallaan se on vielä vähän hähmäinen ja sitä voi johtaa viestintä, sitä voi johtaa markkinointi tai myynti, jolloin tavallaan siitä ei välttämättä nähdäkään, että siellä on aina niin kuin, tavallaan tulostavoitteita. Mutta silti se on yllättävä, koska jos ajatellaan, että minkä tahansa, niin on se nyt hyvä tietää sitten ROI niin kuin asioissa. Että ainakin itselle se, että aika luontaista, että tiedä, käytätkö nyt aikaa oikein. Ja mä väitän, että se olisi iso juttu niin kuin ihan kaikessa tekemisessä organisaatiolle katsoa, että onko se sitten se, jos joku sanoo, että kylmäsoitto on kuollut, niin tutkisi sitä. Että jos minä soittaisin 3 tuntia nyt, versus, että mä laittaisin LinkedInissä mun kontakteille tai löytäisin uusia kontakteja viestiä, niin minkälainen tulos voisi tulla? Eli ei tarvitse mutuilla, vaan kyllä sen niin kuin, tavallaan mittarit pystyy aika nopeasti kertomaan. Tosi mielenkiintoista. Mutta niin mikä on sitten se konkreettinen tapa sen sosiaalisen myynnin kautta tai digitaalisen myynnin kautta kasvattaa liikevaihtoa? Nyt me ollaan puhuttu sit mittaamisesta ja niiden liidien tuottamisesta. Onko siellä jotain muuta, mitä pitäisi huomioida vielä sen myynnin kasvattamisen näkökulmasta? No ensimmäinen juttu on se, että kun me puhuttiin niin tuossa webinaarissakin siitä, että se asiakas päättää joko kasvaa 6,8 tai mitä ikinä se nyt onkaan, se ei ole tavallaan mun mielestä merkitystä. Mutta se pointti on kuitenkin se, että tämmöisten sosiaalisten kanavien kautta niin sä saat ihan erilaisen kosketuspinnan siihen yritykseen. Sä opit tuntea, että se ei ole välttämättä se toimitusjohtaja tai myyntijohtaja, joka tekee sen päätöksen, vaan se voi olla siellä voi olla sellaisia taustavaikuttajia.
Ja kun sä löydät sen organisaation tavallaan kokonaisuuden, että sä näet, että ketkä siellä niin kuin asiasta ja tätä muutoksesta voisi olla vaikuttunut, niin silloinhan sä pystyt tehdä sen, että sä voit saada sieltä useamman henkilön sun puolelle tavallaan, jonka kanssa keskustella, koska se suurin ongelmahan ei ole sun kilpailu myyjänä, että kuka sun kilpailija on, vaan se suurin ongelma, että siellä ei ole tehdä päätöstä ollenkaan, koska se on niin kompleksi tämä maailma, tuntuu, että on helpompi vaan, että me nyt jätetään tämä maton alle. Niin pitää pystyä osallistamaan. Niin tämä on ehkä se suuri hyöty, jos mietitään isoja organisaatioiden kanssa. Niin sulla on suora kontakti kaikkiin päättäjiin tavallaan potentiaalisesti nyt tuolla. Tai sanotaan ainakin suurimpaa osa. Eli jos se pialaveteläinen niin kuin traktoriyrittäjä ei siellä ole, niin todennäköisesti, että hänen verkostossaan tai siellä yrityksessä on joitain henkilöitä, jotka pystyy auttaa sitten tavallaan siinä koko prosessissa. Niin kyllä se tavallaan, että me tunnetaan se koko asiakkaan verkosto ja pystytään tutustumaan niin kuin vähän syvällisemmin muuten kuin siellä tunnin kestävässä tapaamisessa, niin sehän auttaa sitten sen kaupan todennäköisyyksiä ja niin kuin jopa ehkä nopeuttaa sitä. Tosi tärkeä pointti, koska siis on itse nähnyt ja törmännyt samaan asiaan, että niin kun ostopäätökseen vaikuttaa tosi moni henkilö ja se niin kun monimutkaistuu koko ajan, kun organisaatioiden koot kasvaa ja uudelleen järjestellään. Ja Toinen se ihan selvää, jos miettii ihan oikeasti, niin kuin, että oli ala oikeastaan mikä tahansa, niin siellä tulee erilaisia vaihtoehtoja vähän haastaa, että mitä me nyt voitaisiin tehdä vaikka asiakkaan näkökulmasta. Ja sitten ei kellään päättäjällä ole mahdollisuutta itse tehdä päätöksiä. Silloinhan se lähtee jakautumaan, että hei, että otetaan sitä vieralta nyt vähän porukkaa, ja kun sä tunnet ton, niin katsot sä sittenkin meille fiksua markkinointiteknologian ratkaisua, kun sä oot markkinoinnille ammattilainen. Ja sittenhän siellä lähtee tämmöisiä niin kuin alatiimiä, ja yhtäkkiä se kasvaakin se päättäjäjoukko, jolloin on ollut todella erikoista itsekin huomata, että sitä muutosta tavallaan ehkä digiin päin tai tähän niin kuin modernimpaan suuntaan, mikä ikinä haluaa sanoa, niin sitä voi johtaa kuka vaan. Se voi olla sosiaalisen median valveutunut niin kuin yksilö siellä yrityksessä, se voi olla se ylinjohto, se voi olla myynninjohtaja tai joku ihan toinen sieltä niin kuin organisaatiossa. Eli on tosi vaikea munkin sanoa, että sen takia mä uskon, että kun sä ymmärrät, että se päättäjädynamiikka ja niin kuin määrä kasvaa, niin on tosi vaikea nähdä, että niin kuin sä soittamalla nyt sille päättäjälle, niin voisit varmistaa enää tänä päivänä, että tämä iso kauppa tulee maaliin, koska siellä on niin monta semmoista tekijää, joka vaikuttaa. Ja toisaalta sitten sosiaalisen median tai digikanavat on aika helppoja, että silloin sä pystyt kustannustehokkaasti kontaktoimaan useampaa eri henkilöä ja tuottamaan sitä relevanttia sisältöä. Kyllä, sehän siinä on, että niin tapaamisella on kuitenkin aina hintansa, niin semmoinen ennakkokartoitus on sitten, ja sitten kun me vihdoin tapataan, niin me voidaan tätä kautta varmistaa, että siellä on kaikki olennaiset henkilöt mukana. Kyllä. No mitkä olisi ne seuraavat 3 steppiä, että nyt kun mä lähden tästä haastattelusta tekemään sosiaalista myyntiä, niin mitä mun kannattaa tehdä heti ensin, ja mitkä on ne, millä mä varmistan, että mä menestyn sitten tässä tehtävässä? Just näin. No, eka steppi on se, että sä otat fokukseen omasta pois ja katsot asiakkaan. Eli ota asiakkaan rooli hetkeksi, sä näet, miten ne sut kohtaa. Jos ne etsii tietoa, eli katsot omat profiilit ja sen sun, jos olet yritys, niin tietenkin katsot, miltä se näyttäytyy siellä verkossa. Voi katsoa sen Google-näkyvyyden ja näin, mutta jos mietitään henkilökohtaisella tasolla, niin sun profiilit kuntoon. Ja B2B-kentässä tarkoittaa käytännössä oikeastaan LinkedInia ja Twitteriä erityisesti. Miltä se näyttää, missä sä autat? Onko sun profiili semmoinen, että asiakas ymmärtää, että hei, missä sä oot? Toinen juttu on se, että passiivinen peli ei tässäkään myynnin tyylissä toimi. Eli miettii, niin kun, siinä joutuu potkimaan ehkä eniten itteensä, koska se on uutta. Et miten mä varmistan, että mä huomennakin kiireen keskellä niin menen tähän niin kun, ja sanon jotain. Eli siinä asettaa monesti itselle semmoiset jonkun pienenlaiset mittarit, että hei, mä aloitan huomenna yhden keskustelun ja ylihuomenna yhden keskustelun. Ja mulla lukee kalenterissa, vaikka mä oon tehnyt 7 vuotta tätä, niin joka aamu lukee, että LinkedIn. Ja se syy, miksi se lukee siinä on se, että kun se arki tulee, niin näille asioille ei löydy aikaa, eli raivaa aikaa. Jolloin silloin mulla on, siellä on viesti, että hei, muista laittaa, ja joka aamu sen jälkeen pystyy niin kuin muutamalle kontaktille laittaa viestiä. Eli pikkusia askelia, pikkusia mittaamisia, katsoo sen asiakasnäkökulman ja sitten lähtee tekemään. Eli ymmärtää sen, että se 99% tästä maasta ei tee mitään. Ja erottuaksesi joukosta sun pitää tehdä jotakin. Ja se kokemus, mitä mulla on, suomalainen asiantuntija on todella osaava. Ja ainoa, mikä häntä estää, on se oma niin kuin häpeä. Tai se ajatus, että no huomenna sitten. Ja kun se on tänään helpompaa kuin huomenna, niin tavallaan miettii, että mitä sä voit tehdä pienin askelin, että sä voit olla arvokas.
Kyllä, ja ehkä just, että se lähtee tosi matalalta kynnykseltä liikkeelle, Kyllä. että voi lähteä kommentoimaan muiden keskusteluita ja niin kuin tuomaan sitä omaa asiantuntemusta sillä tavalla esille, että sen ei tarvitse olla kauhean suurta ja ihmeellistä. Ei, se on niin kuin ensimmäinen, just muistakin mä oon vähän, että ikään kuin asiantuntija pitäisi heti niin kuin vetää joku megaluokan blogi, jolla on 6000 katselua ja niin kuin, että se lähtee aika pienestä liikkeelle. Sitten joku huomaa, että ahaa, että sä oot yhtäkkiä osallistut, yhtäkkiä sä alat ollakin niin oikeassa jutussa. Ja se oma itseluottamus kasvaa, koska huomaat, että siellä ei kellään muullakaan mitään niin kuin ylivertaisia kykyjä tai näkyjä siinä. Että se on fiksut hyvät keskustelut, jotka toimii. Et ei vaan lähde mainostaa sinne. Et sitä spämmiä ei kukaan halua enää, sitä tulee ihan tarpeeksi joka kuutista. Niin unohtaa sen niin kuin, tavallaan kovan myynnin ja että tosta kuule ostako sille, niin vaan enemmän keskusteleva, auttava luonne, niin auttaa tai toimii tuolla kanavissa. Kyllä. Eli asiakkaan tukeminen olisi varmaan se niin kuin Kyllä. numero 1 ohjenuora, että kun lähtee. No siis jos se on kompleksi, jos sä pystyt auttaa asiakasta ostamaan, niin silloin se tarkoittaa, että susta tulee aito resurssi versus aikasyöppö. Ja jos sä pääset tilanteeseen, että jos tulee resurssia asiakkaalle, niin voit olla varma, että se on pitkäkestoisempaa niin kuin, tilannetta siinä. Ei tämä tule asiakkaan näkökulmasta kyllä valitettavasti helppoinen, että vaihtoehtoja tulee joka päivä lisää. Niinpä. Mutta hei, kiitos. Tämä on ollut todella mielenkiintoinen keskustelu ja nyt täytyy lähteä itsekin parantaa omia profiileita sinne, että on löydettävissä ja ammattitaitoinen ja ehkä te kaikki pääsette nyt myöskin päivittämään profiileja ja sitten aloittamaan tämän sosiaalisen myynnin niin kuin step by step. Just näin. Kiitoksia ja tallenne tulee perässä. Kiitos.